Mitä Benkku tekee? Puhuta saippokuplia. Saippokuplia puhallat? Joo. Vautsi. Tässä. Onko se kivaa? Joo. Hyvä. Isi vie tuo ruohonleikkuri takas tänne varastoon. Varmaan viikon päästä uudestaan. Nurmikko on ajettu ja Benkku saanut hetken aikaa leikki ulkona ja sit mennään sisälle. Inka siellä siivoo ja vetää höyrypesurilla sitten lattia ja laitetaan sit uusi matta tohon olkkariin, minkä sit tilas. No oikein tästä myös. Siitä se lähtee painaa yön vuoroon. Ja uusi viikko käyntiin ja tänään maanantai ja viedään Benkku, tai siis vien nyt Benkku päiväkotiin ja sitten menen itse duuniin. Tiputin Benkku just tuohon päiväkotiin ja mä ajelin nyt tuonne duunipaikalle ja mä kerron tosiaan siellä sitten, että mikä se auto nyt olikaan, mikä viime kerralla huudettiin, niin mä laitan sitten siitäkin kuvia tulemaan. Eli auto, joka huudettiin Japanista Inkalle, on tommonen 2005 vuoden Toyota Crown Premium 50-vuotisjuhlamalli. Se on helmiäisvalkoinen väriltään ja tosiaan ihan vakio peli. Eli ei ole mitään muutosta sen osalta tehty. Tämä oli 75 000 ajettu. Se oli grade-luokitukseltaan 4A sisältä ja D-sisältä, koska siellä kojelaudassa halkeamia, mikä on melkein jokaisessa tällaisessa Crown-mallissa. Eli tyyppivika, että halkeilee. Tuosta nyt näette, että näyttää kyllä hyvältä noista kuvista ja mä kovasti toivon, että se auto on myös paikan päällä hyvän näköinen. Tosi moni teistä arvasikin tämän auton. Tämä avaa mun silmää ja Inka silmää miellyttävä. Ja tosi hyvän näköinen auto ja tosi mukava ja potku löytyy tosi hyvin kans. Ja on taloudellinen, kuten mä tuossa aikaisemmalla videolla sanoin. Tosi nyt näette vähän tota kojelaudan halkeamaa, vähän epätarkka kuvaan, mutta tosi nyt näkee sen, että mistä kohti se aika lailla on. Ja on tummaa nahkasisustaa ja kaikki noi paneelit on tossa niinku tummia. Tossa on nyt vähän noita sisustakuvia, näkee, että minkälainen auto kyseessä, minkälainen sisältä, avaimetonta käynnistystä, sähköpenkit löytyy edestä. Sitten siellä on takana toi toinen maski kyydissä, siinä on noi valkoiset kehykset, se mitkä siinä nyt on kiinni. Niin siellä on noin kromikehykset ja vähän erilainen. Katsoo sitten paikan päällä, että kumpi niistä on mieluisampi. Kattoluukku tosiaan löytyy ja alustan kunto on näissä tosi hyvä. Eli näissä ei ole mitään ruostetta. Tää alkuperäiset vanteet, noin jää sitten talvivanteeksi. Tosiaan voitte heittää kommenttia, että mitä mieltä olette tästä autosta. Ja tää tulee tosiaan menee kans alaspäin. BC:n alusta siihen jo löytyy valmiina. Että jonkinnäköistä vannetta soveltaa siihen. Pitää katsoa ne speksit vähän tarkemmin, kun tuossa niin isot jarrusatulat edessä. Että minkälainen vanne sinne sopii. Siitä nyt näitte, että mikä keissi sieltä tulee. Mut tosiaan parin kolme kuukauden päästä auto sitten saapuu tänne. Ja nähdään sitten livenä, että minkälainen peli on kyseessä. Tosiaan moottorina tässä toimii 3G RFSC, 6-vaihteinen automaattiaski on siinä. Varmasti jäi monia asioita vielä sanomatta, mutta palataan niihin kyllä sitten tässä ajan kanssa viimeistään silloin, kun auto saapuu. Mä rupean nyt duunihommien kimppuun. Täällä on autoja pyöriteltävänä ja tällä viikolla pitäisi varmaan tulla lisää joku melkein 10 autoa. Että pyörittämistä koko ajan on. Seta meni tosta äsken kaupaksi ja ei nyt ole avoauto keli, mutta eiköhän niitä tässä kesäaikana vielä tuu.
meille tuli tommonen MX-5 tuossa vaihossa. Meille tuli tänään vaihossa tommonen manuaali STI Foresteri. Mä ajattelin, että mä otan se kokeiluun ja me himaa sillä. Mut sitten on tämmönen keli ja tossa toi Avo MX-5. Niin totta kai mun tekee mieli ottaa toi MX-5. Tulossa myyntiin. Mä käyn nyt tuolla Tuusulassa hakemaan vähän lisää kittiä ja mä ajattelin huomenna aamulla sitten tuota Brevistä taas laittaa etenemään. Käydään hakemaan kitit ja mennään sitten kotoselle päin. Käydään nappaa purkki lisää kittiä. Siinä tosiaan koritiina korviketta, sitten on sitä epoksikittiä, pohjamaalia, tommoista kiiltävää, millä me saa haettua sitten sitä pintaa, katsottu virheet. Sitten on tätä hienoa kittiä, mitä mä oon tuossa vetänytkin aikaisemmin sinne päälle. Ja näillä pääsee taas etenemään. Kattokaa, miten hyvin Benkku vetää nykyään pyörällä. Vähän on annut huono maasto, mutta hyvin se menee. Oli herätyskello laitettu 4, mutta en tiedä miksi herätyskello ei soinut vai oliks mun äänet pois päältä. Ja heräsin nyt ennen 6, eli 2 tuntia menen nyt tästäkin aamusta hukkaa. Mutta on tos jonkun verran aikaa vielä tehdä. Nyt mä oon tosiaan menossa työpaikalle päin ja sit mä teen jonkun aikaa omaa autoa. Koittaa sitten huomen tehdä sit Brevistä oikein urakalla. Vähän kyllä ottaa päähän, että nukahti pommiin. Tai siis ei herännyt herätyskelloa, mutta ei voi mitään. Eka revitään tästä vähän teippiä pois edestä, kun ruvetaan kittaa. Eli tosiaan lämmitän tuota pintaa ja varovasti revin pois sitä. Tässä ei nyt kädet oikein riitä, niin pitäis lämmittää ja samaan aikaan repii. Niin teippii siitä pois, ovipahvi purkaa, sitten ottaa toi ovenkahva pois ja sitten rupee kittailemaan. Mä veikkaan, että huomisella menee se kittailu, koska mä en vaan yksinkertaisesti tänään ehdi. Tai siis kun jäi niin vähän aikaa loppupeleissä tän tekemiseen. Mutta siitä pikkuhiljaa. Tosta mä nyt otin tuon teipin pois, sit kun on kahva otettu, niin mä otan ovesta kans. Ei muuta kuin kahva irti ja sitten ovesta teipit. Mut näin äkkiä tää aamu meninkin, kun herätyskello ei soinut ja jäi vaan hitusen aikaa tehdä. Mutta mä teen tätä sitten seuraavalla videolla. Huomenna aamulla aloitan, mut se ei tuu tähän videolle. Ja meille tulee ihan kohta puoli lisää autoja, niin mä käyn kurkkaamassa. Tai käydään yhdessä kurkkaamassa, että mitä sieltä tulee. Eli ylhäällä meillä facelifti Telsiori, sit siellä STI-paketilla Exiga, josta löytyy BP:tä. Siinä on meillä GTR R32, nelosgradeilla huudettu. Ai hitto, kun on hyvän näköinen. Sit siellä on meillä hybridi Alphardia, manuaali GT Legacya farkkuna. Sit meillä on siinä Mark 2 Blitti ja siellä uudempaa Elgrandia. 2 autoa tulee meille sit vielä myöhemmin. Ajelin eilen Tuusulasta ohi ja tosiaan vaihtoehtaan siellä Tuusulassa huomasi tämän ja bongasi tämän meiltä ja tosiaan nyt se lähtee niille myyntiriviin. Tuusulan vaihtoehtani niin siellä on jatkossa tuo myynnissä. Ei se kauan meillä ollut. Siinä on tää R32 GTR, mikä tuli meille asiakastilauksena ja on kyllä tosi hyvä kuntoinen. Rupetaan tähän sisälle ja 148 tonnia täällä oli rullattu ja nelosgreedin huutokaupasta huudettu. Semmonen.
Semmoinen päivä tänään. Mä lähden nyt kotiin tällaisella STI Foresterilla, mutta se oli tämmönen setti tällä kertaa. Ja toivottavasti tykkäsitte videosta. Me palataan taas ensi kerralla. Ja se on tältä erää. Morjes!